laskenen meidän edellisen, koska meillä on sen jälkeen ollut vielä yksi kirjapiirin, tai on lukupiirin kirja, mutta siitä me ei ole keretty vielä keskustelemaan. Ja se on Saara Turusen Hyenan päivät. Se käsittelee lapsettomuutta ja äidiksi tulemista ja lapsettomuushoitoa ja tällaisia teemoja. Ja mä pidin tästä tosi paljon. Kyllä mä oon sillekin antanut näköjään 4/5 tähteä. Siinä oli tosi kivasti mun mielestä kirjoitettu sitä kieltä. Mulla itse asiassa mä ajattelin myös ehkä näyttää mitä kirjoja mulla on nyt kesken tai seuraavaksi lukulistalla, niin siellä on tän Saara Turusen yksi toinenkin kirja. Mutta joo, tykkäsin.
yksi tiimiläinen on epäilty. Ja tässä oli jotenkin tosi mielenkiintoista, kun tässä puhuttiin niinku muistoista ja muisteltiin vanhoja ja sitä, että voiko unohtaa jotain tärkeitä tapahtumia menneisyydestä. Mutta tässä mä arvasin syyllisen. Mulla jäi pari juttua vähän auki, mutta onneksi mun kaveri luki tän. Niistä pääsi sen kanssa vähän analysoimaan tätä lisää. Se on aina harmittavaa, jos lukee yksin jonkun kirjan. Ja sitten ei pääse mitenkään spekuloimaan tai just analysoimaan kenenkään kanssa, koska se on mun mielestä tosi kiva aina lukemisessa, kun pystyy vertailemaan niitä omia lukukokemuksia ja analyysejä toisten kanssa. Tällekin on noin 4,25 ja näitä ilmeisesti on lisääkin. Joo, näköjään 4. on julkaistu vuonna 2024 ja suomennettu tänä vuonna, niin pitää etsiä se jostain käsiini ja katsoa, selvitänkö siinä syyllisen myös vai jäikö vaan tuohon 3. osaan. Sitten luen lomamatkalla tai itse asiassa lentokoneessa matkalla kotiin Haruki Murakamin ensimmäinen persoona. Tää on hänen oma elämänkerrallinen, mutta tässä on vähän maagista
200 sivua, niin luin nopeasti ja ei mennessään kirja. Pahoittelut, kun tää video on niin pätkitty. Mä yritin asettaa kaikki nämä mun kirjat silleen, että mä saisin ne tosi smoothisti otettua tähän aina esille, mutta en siinä onnistunut. Joten kaikki nää on ihan omissa pätkissään, mutta ei se mitään. Seuraava on Sovinto, jonka on kirjoittanut Meritta Vijö. En ole varma, lausutaanko hänen sukunimensä näin ranskalaisittain, mutta Meritta Vijö. Tässäkin mennään sota-aikaan, mutta hypätäänkin Itävaltaan toisen maailmansodan aikaan ja seurataan perhettä, joka joutuu toisistaan erilleen. Ja tässäkin on tosi raadollisia tapahtumia ja oli tosi koskettava kirja. Mä annoin tälle muistaakseni arvosanaksi 4 ja puoli. Ja tälle äskeiselle muuten 4,25, jos en sitä muistanut sanoa. Mä tykkään paljon historiallisesta fiktiosta tai niinku kirjoista, jotka sijoittuu johonkin historialliseen aikaan tai tapahtumaan. Ja nämä molemmat sotakirjat oli tosi koskettavia. En ole itse mitään sotakirjoja on, mutta käsittelee sodan aikaa ja tapahtumia. Ja ei mennessään. Mä taisin molemmille näistä antaa. Tälle äskeiselle mä annoin 4,25 ja tälle 4,5. Tää oli niin koskettavaa, että se kuvattiin niin raadollisesti kaikkea mitä tapahtui ja miten niin kun seurattiin sitä perhettä tosi pitkältäkin aikaa ja mitä sille käy. Ja tässäkin niin oli tosi erilaisia tapahtumia, tai niin päätyi todella erilaisiin tilanteisiin, vaikka nämä perheen jäsenet. Viimeinen kirja, jonka mä oon lukenut tänä vuonna, on Maria Turchaninofin Suomaa. Tää taisi olla keväällä meidän lukupiirin, äidin ja siskojen lukupiirin kirja. Ja mä tykkäsin tästä tosi paljon. Mä oon lukenut tältä samalta kirjailijalta sen nuorten kirja joskus kauan aikaa sitten. Löytyy tuolta mun kirjahyllystäkin. Mä itse asiassa muistin, että kun mä näiden jälkeen esittelen vielä sellaisia, mitkä mulla on lukulistalla tai nyt just kesken, niin muistin, että siellä oli yksi kirja tältä samalta, joka liittyy vähän noihin hänen aiempiin nuorten kirjoihin. Ja mä olin aivan unohtanut, että mä olin sen saanut myös äidiltä. Ne nuorten kirjat, mitä mä oon lukenut aikaisemmin, on semmoiset kuin Maresi ja Naondel. Ja niissä, samoin kuin tässä, on selkeästi fantasia tai semmoinen maagisuus läsnä. Ja minä pidän. Tässä Suomassa seurataan yhden suvun tarinaa tai tällaisen sukutilan tarinaa monen vuosikymmenen ajan. Tähän liittyy vähän metsän haltioita ja sillä tavalla maagisuutta ja aina niin kuin jokaisen sukupolven tarinaa kerrotaan ja tässä on tosi mielenkiintoinen, miten tässä vaikka näkee sen maagisuuden läsnäolon vaihtelevan niin kuin sieltä alusta tähän päähän asti. Tai siinä niin kuin näkee hienosti, miten eri tavoilla se näkyy ja minkä verran se näkyy. Tää oli tosi ihana kirja ja tätä oli tosi kiva analysoida vaikka siinä meidän lukupiirissä. Kun esimerkiksi minä, meidän äiti, just tykätään tosi paljon fantasiasta. Ja mun toinen sisko esimerkiksi ei käytännössä ollenkaan, mutta suostui
autosta jossain kohdassa, missä mun sisko ei ollut yhtään autolla, että siinä on. Ja siis on niin hauska, miten eri tavalla tulkittiin eri asioita. Ihana kirja. Annoin tälle arvosanaksi 4,75/5. Eli eniten tästä kaikista. Siinä oli kaikki kirjat, mitä olen tänä vuonna lukenut. Tai ainakin mitä muistan ja oon muistanut merkata sinne mun sovellukseen. Ja jäljellä on vielä kirjat, jotka mulla on kesken tai tarkoitus lukea vielä tämän vuoden puolella. Mulla on monta kirjaa kesken. Mä saatan aloittaa kirjan ja unohtaa sen pitkäksi aikaa, kunnes taas ajattelen, että nyt on hyvä hetki lukea, niin tän on tälläkin kertaa. Tämmönen, mitä mä oon viimeisimmäksi lukenut. Mä oon tässäkin ehkä vasta 1/4 luettuna, mutta se on tällainen Loppuelämät Abdullah Razak Gurnah. Ja tää kirja kuvaa kolonialismin vaikutusta Afrikassa ja tosi koskettavasti kirjoitetaan niistä kirjaimellisistä vaikutuksista, mitä kolonialismi on aiheuttanut. Ja tosi mielenkiintoinen kirja. Aika jotkut asiat tosi rankojakin, mutta tärkeä aihe ja mielenkiintoinen kirja. Sen enempää on vähän vaikea kertoa, kun ei ole vielä niin pitkällä, mutta tähän mennessä on tosi mielenkiintoisia henkilöitä ja tarinoita kerrottu. Seuraava kirja, joka mulla on kesken, on Miki Liukkosen Lapset auringon alla. Tästä mä oon kerennyt lukea vaan ensimmäisen luvun ja sit se on jäänyt kesken. Takakannesta kuvaillaan kirjaa näin. Heilahtanut kasvuromaani isästä ja pojasta, keltaisesta väristä ja pyramidien purkamisesta. Miki Liukkonen kirjoittaa tosi kauniisti. Ja mä sanon tän muistaakseni joululahjaksi äitiltä ja iskeltä. Niin odotan kyllä, että pääsen jatkamaan tätä. Seuraava kirja, mikä mulla on kesken, mä oon lukenut tästäkin vaan muutaman luvun, on Saara Turusen Järjettömiä asioita. Tässä on tosi kaunista kieltä, niin kuin tässä Turusen siinä toisessakin romaanissa. Tää on tässä käydään paljon niin kuin elämänvalintoja ja rakkautta läpi, mitä niin kuin muistelen. Vaikuttaa hyvältä ja varsinkin kun mä luin sen Yhden päivät, niin haluan kyllä lukea tämän kirjan loppuun, koska se oli niin hyvä, niin haluan nähdä millainen tää Turusen toinen kirja on. Sitten mulla on 2 kirjaa, mitkä mä haluaisin saada vielä luettua tämän vuoden puolella, mutta en ole vielä aloittanut. Just toinen on Haruki Murakamin Maailmanloppu ja Ihmemaa. Ja tässä tää tarina käydään niinku tuolla Ihmemaassa ja maailmanlopussa. Ne on tosi erilaiset. Niin tosi erilaiset. Ja mitä mä oon tästä kirjasta lukenut arvosteluja ja näin, niin vaikuttaa taatulta Murakamilta. Odotan kyllä innolla. Sitten tänne kirjan ostin kirjamessuilta Isäni appelsiinin kukkien maasta Irene Sidan. Takakannessa lukee näin. Rakkaudesta, vieraudesta ja vääryydestä, jolle ei ole sanoja. Tässä puhutaan Palestiinasta ja Israelista ja käydään tämmöisiä identiteettikysymyksiä läpi ja raskaita aiheita. Mä oon tästä lukenut hyvin
Kiitos kun katsoit.